tervetuloa tähän viimeiseen sessioon. Nyt sukelletaan vähän sinne koulumaailmaan ja mietitään osallisuutta ja hyvinvointia siellä ja nimenomaan semmoisesta näkökulmasta, että miten sitä hyvinvointia rakennetaan yhdessä sillä tavalla, että siellä on kouluväki mukana, mutta myöskin oppilaat ja sitten vanhemmat. Me mennään nyt Saunalahden kouluun Espooseen. Mutta ehkä me voitaisiin vaikka ensin kertoa, että ketä meille on tullut sieltä Espoosta. Itse asiassa minäkään en tiedä teidän nimiä, niin hyvä. Kerrotteko vähän? Me aloitetaan nuorimmasta päästä, joten se en ole minä. Ole hyvä. Kuka sä oot? Mä oon Sofia ja mä oon 5. luokalla. Mä oon Luka ja mä oon 7. luokalla. Mä oon Niilo ja mä oon 7. luokalla. Ja mä oon Hanna ja mä oon Saunalahden koulun reksi. Ja minä olen siis Tuija Metso ja Vanhempainliitosta. Ja me tehdään tämä tällä vuoropuhelussa keskustellen, että Saunalahdesta ei ole nyt vanhempia mukana, mutta tulevat sitten kyllä esille tässä puheenvuorossa. Mutta voitaisiin lähteä liikkeelle siitä, että te voisitte vähän kertoa, että minkälainen koulu se Saunalahden koulu on. Täällä ei kukaan nyt varmasti, tai ainakaan kovin moni ei tiedä siitä. Ja oikeastaan minusta olisi kiva, jos te oppilaat ensin vähän kuvailisitte sitä, että minkälainen koulu se Saunalahden koulu oikeastaan on teidän mielestä. Mitä te haluaisitte kertoa siitä? No ainakin meillä on Saunalahden koulussa on tosi hyvät opettajat. Ja yes. Sitten meillä on hyvä opetus ja sitten hyvät tilat koulussa ja ulkona on kiva piha. Vau, kuulostaa tosi kivalta. No se on iso koulu, siellä on paljon oppilaita ja sitten kaikilla on niinku hyvä yhteishenki. Se on niinku yhtään niinku yhteisöä, vaikka siellä on ylä- ja ala-astetta, niin se on niinku sama. Hieno koulua. Juttu. Yhteisöllisyyden tunne vaan, mitä sanon kuitenkin. Tulisiko sulla vielä jotain mieleen? No ainakin meillä on paljon tällaista elektroniikkaa, esim. Tietokoneita, pädejä. Ja sitten vielä tähän pihaan lisättynä, niin meillä on hyvät varusteet. Että me voidaan, omalla luokilla on omat pallot, esim. Koripallo, jalkapallo. Ja sitten on mahdollisuus käyttää niitä. Ja kertoisiko sitten täällä joo. Vanhus sitten nämä kuivat faktat. Eli siis yhtenäiskoulu, joka on rakentumassa. Historia löytyy edellisestä koulusta, mutta varsinainen Saunalahden koulu on käynnistynyt vuonna 2012. Ja meillä on aivan mahtava mahdollisuus ollut tosiaan lähteä rakentamaan kolmannesta luokasta eteenpäin. Ja tässä on poitsut, jotka on olleet jo edellisessä koulussa, käyneet Eskarin ja Ykkösen. Joo, ja sitten muuttivat meidän kanssa uuteen koulurakennukseen ja siitä on lähdetty rakentamaan. Ja nyt meillä on tällä hetkellä Nafti 700 oppilasta eskarilaisista 8. vuosiluokkaan. Ja vielä 1 vuoden ajan kasvetaan niin, että on 9. luokkaan saakka. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että todettiin, että tosiaan paljon oppilaita, se 755 opettajaa, 28 avustajaa. Talossa myös autismikirjojen erityisopetus ja sitten vähän muutakin erityisopetusta. Eli hyvin monenlainen koulu ja se sana varmaan, mitä me paljon käytetään, näkyy meidän seinällä, mitä sä tavoittelit, on yhteisö. Ja ehkä se yhteisöllinen toimintakulttuuri, me puhutaan sillä nimellä paljon, niin sitä me kovasti ollaan rakennettu yhdessä näiden lasten ja nuorten kanssa ja siinä on myös vanhemmat mukana. Mutta semmoinen talo ja siellä Kivenlahden hyvinkin lähellä, eli se seuraava asuinalue siitä, kun mennään länteen päin. Sieltä tullaan. Kuulostaa tosi hyvältä ja tästä tuli paljon niin kuin tosi tärkeitä asioita jo semmoisia, jotka ihan selvästi teidän oppilaiden mielestä niin kuin tekee semmoisen koulun, että te viihdytte siellä ja teillä on turvallinen ja hyvä olla. Mutta oikeastaan olisi, Hanna tuossa sanoi, että olette yhdessä rakentanut tätä teidän koulua ja tehnyt siitä semmoista mukavaa, viihtyisää, yhteisöllistä koulua, niin minusta olisi kiva kuulla, että miten te oppilaat olette päässeet olemaan mukana siinä kouluyhteisön rakentamisessa? No meillä on sellainen niin kuin toimiva sellainen oppilaskunnan hallitus, joka toimii hyvin ja se päättää aika paljon niin kuin asioita, mitä tulee vaikka tapahtumia ja miten voi niin kuin
oppilaiden asioita. Ja sitten me päästään ainakin vanhemmilla vuosiluokilla päästään tosi paljon vaikuttaa siihen, että miten me halutaan opiskella, onko se niinku projektia vai mennäänkö kaikki samaan tahtiin vai kaikki vähän eri tahtiin. Niinku, että me on tosi paljon vaikutusvaltaa siihen, että miten me halutaan joku asia opiskella, että me voidaan ehdottaa ja usein siitä tulee niinku hyväksytään se asia. Ja teitä oppilaita kuullaan siellä, että joo, me menee myös eteenpäin. Joo, teidän ehdotukset. Niin, Luka tässä kertoi aika paljon tässä myös mun mielipidettä tästä asiasta, että me saadaan vaikuttaa, että me ollaan vihreä lippu koulu, niin siellä on, meillä on vihreä lippu raati, ja jos meillä on sinne vihreä lippu asiaa enemmän, niin meidän jokaiselta luokalta on aina yksi jäsen, joka kertoo sinne eteenpäin tätä asiaa, samoin kuin oppilaskunnassa. Ja sitten me saadaan sitä tietä, niin nämä viesti aikuisille, että hei, voisiko näin tehdä tai näin. Joo. Onko Sofia sinulla jotain vielä mielessä? No, luokassa on ainakin sellaisia monia tapoja, että sä pystyt vaikuttamaan. Niin, meillä just oli silleen, kun oli pulpettijärjestykset, niin jokainen sai sellaisen lapun, mihin kirjoittaa, että kenenkaan ei ole vielä ollut ja kenenkaan on jo ollut monta kertaa. Niin sitten kaikki meni silleen, miten halusi, että tuli hyvät, että tuli kaikkien mieleen. Okei. Oletteko te kaikki oppilaskunnassa mukana, jotka nyt olette täällä paikalla? Okei, no niin, se on ihan kiva. Joo. Ja tässä tuli kivasti mun mielestä sekin just se, että siellä niinku luokkatasollakin, että se ei ole vaan semmoista oppilaskuntatoimintaa, juuri vaan näin. Luokkatasolla. Se on se kaikkein olennaisin, eli tässä me tultiin kesken, mutta pieni lausahdus kuului justiin siitä, että oppilaskuntahan on usein se, johon hakeutuu ne, jotka on innokkaita ja aktiivisia, mutta se, mihin me panostetaan, on se, että me saataisiin kaikkien ääni kuuluviin. Ja sitä varten meillä on näitä hirveän erilaisia rakenteita, jotka on siellä luonnollisesti pyörii siinä arjessa. Mutta sitten musta on jotenkin, mä haluaisin kertoa tässä semmoisen yhden esimerkin, mä en tiedä mitä nämä tykkää, mutta semmoinen, joka mulle itselleni viestitti sitä, että hei, nyt on tajuttu jotain siitä, että millä tavalla meidän koulus voi vaikuttaa. Ja se olisi tämä meidän margariinijuttu. Okei. Eli ihan konkreettinen asia. Se alkoi siitä, että keittiö vaihtoi jostain syystä margariinin sellaiseksi, että siinä oli oliiviöljyä mukana. Ja sitten se aiheutti jotain, mutta nyt mä haluan, kuka kertoo? Siinä tuli joku margariini juttu ja sitten meidän kaikki oppilaat ei oikein tykännyt siitä. Nämä vähän, niin, mutta sitten vähän vanhemmat oppilaat, ketkä on nyt kaikista vanhemmat täällä, ne teki sen adressin siitä. Siihen tuli joku 200 nimeä, silloin meillä oli joku 400 oppilasta. Ja sitten se vietiin keittiöön ja sitten viikon sisällä se vaihtui takaisin siihen, mitä oli aikaisemminkin se. Se oli lyhennetty versio, mutta se oli musta niin ihana, että sieltä tuli ensin lähetystö ruokalassa Rexin luo ja sanoi, että Rexi, kuka päättää meillä sen, että minkälaista voita meillä syödään? Eli ensin jo tämä kysymys siitä, että kuka tekee päätöksen näistä asioista. No se oli helppo kertoa. Ja sitten ei he tarvinneet sen enempää neuvoja siinä, että miten he voi vaikuttaa, vaan he lähtivät itse toimimaan. Niin he keräsivät porukan siihen. Ja vaikka tämä on näin minimaalisen pieni asia kuin joku margariini, mutta tämä mulle itselleni kertoi sen, että me hekutettiin opettajien kanssa, että hei, nyt me ollaan saatu lapset ymmärtämään jotain. Että just näin. Ja se voi olla kuka tahansa meistä aikuisista, jolta voi tulla kysymään jotain. Ja mikä se oli, joku toinenkin juttu teillä oli, minkä te ajoitte läpi? No sano se. Meillä oli niin mun, eli seiskat, mun oma ikäluokkataso, ja meidän luokalta, niin meillä on välipalomyynti koulussa, niin kaikki ei oikein tykännyt sitä, kun ei ollut hedelmiä siellä. Niin sitten ne keräs adressia ja nimiä siihen, että me saataisiin se välipalamyynti. Niin oliko se kuukausi sen jälkeen, kun me oltiin näytetty se adressi, niin me saatiin sinne hedelmiä ja muita vihannestuotteita. Että näin. Ja vaikka nämä on pieniä asioita siinä arjessa, niin musta tuntuu, että viesti on se, että meillä on niinku opittu, että asioihin voi vaikuttaa. Ja sitten se, että se on kaikille yhteistä, että se ei ole vaan se. Niin kuin näissäkin esimerkkeissä, ei se lähtenyt suoraan oppilaskunnasta, vaan että se lähti oppilaista itsestään. Osaatko Hanna sanoa, miten te olette tehneet sen? Miten te olette niin kuin tavallaan saaneet sen liikkeelle jotenkin siellä teidän kouluympäristössä? Osaatko yhtään eritellä sitä
No, mä voin sanoa jotain, mutta kysytään taas heiltä, mitä he arvelee. Mutta ehkä näin, niin kuin Reksinä, mä ajattelen sitä, että tämä on ollut meille alusta lähtien arvokysymys. Ja itse koen itseni hyvin vahvasti arvojohtajaksi tässä yhteisössä. Ja silloin tavallaan se, että meille jokainen lapsi on ihan aidosti uniikki ja arvokas. Ja silloin, jos se on meille, jos hän on meille arvokas, niin silloin me halutaan myös aina kuulla häntä. Et mä sanoisin jotenkin, että asenne arvomaailma on se, josta se lähtee. Ja sitten on järjestetty niitä tilaisuuksia, joissa me ollaan haluttu kysellä näiltä. Ja ehkä, en mä tiedä, onko sitten sekin, että te sanoitte, että hyviä opettajia, munkin mielestä meillä on hyviä opettajia, mutta se, että ne opettajat on sellaisia, että niitä niin kuin voi lähestyä ja niille voi sanoa asioita, vai onko mä väärässä? Sanokaa se. Mulla oli vähän samaa mielessä, että se on koulussa on hyvä ilmapiiri ja opettajat on sellaisia, että ne kuuntelee, niin uskaltaa käydä kertoa sen asian, että mitä haluaa, että voisi olla toisin. Niistä myös niitä, mihin oppilaat haluaa vaikuttaa, niin niitä asioita on enemmän, ne uskaltaa enemmän vaikuttaa, niin sitten asiat menee paremmin nopeammassa ajassa. No, mun mielestä kaikki opettajat on silleen kivoja, mutta jotkut on välillä vähän tiukkoja, jos joku riehuu. Ja, mutta aina kuuntelee, jos on joku mielipide. No niin, eli osataan meidän komentaakin. Sopivasti varmaan. Hyvä. Hyvä. Puhutaan sitten vielä vähän vanhemmista. Mä oon kuullut, että teillä on vanhemmatkin aika aktiivisesti mukana siellä teidän kouluyhteisössä. Mitä te oppilaat ajattelette siitä? Näkyykö niitä vanhempia siellä ja onko se tärkeää, että niitä vanhemmat on mukana? No, on tosi paljon vanhempia. On meidän koululla on vanhempainyhdistys, joka suunnittelee kaikkia sellaisia koulun tapahtumia. Meillä on kevättempaus ja sellaisia, niin ne voi järjestää tai buffetteja tai kaikkia toimintapisteitä sinne tai sellaisia. Ja sitten meillä on aina joka luokassa on aina sellaiset perhepalaverit, jossa käsitellään sen tietyn oppilaan ne jutut, että vahvuudet ja jos on jotain, mitä pitäisi kehittää ja ne, jotka menee hyvin, niin sitten vanhemmatkin tietää. Ja te olette oppilaat mukana niissä, eikö niin? Joo. Ja sitten meillä on tällainen tapahtuma, jossa on vanhemmat sekä aina luokanvalvoja tai opettaja vanhempailta, jossa vanhemmat ja luokanvalvoja tai opettaja niin tapaa ja juttelee, miten luokkana on mennyt tähän mennessä ja niin edespäin. Varmaan jatkan tuosta, mitä Sofia sanoi, eli meillä on vanhemmat tosi paljon mukana kaikissa tapahtumissa, että se on kiinnostuneita siitä, että miten me menee. Ne haluaa tosi paljon olla mukana kaikessa, vaikka näissä tapahtumissa, kevättempauksessa, tällaisissa on paljon, mitä ne järjestää ja tällaisia. Mitä te ajattelette siitä? Tämä perhepalaverit on meillä sellainen käytäntö, ehkä sen verran selitän, että liittyy siihen, että me ollaan kai tällä hetkellä vieläkin ikävä kyllä ainut koulu Suomessa, joka tekee 700 oppilaalle henkilökohtaiset oppimissuunnitelmat, koska me ollaan näitä yksilöllisiä oppimisen polkuja. Omatahtista oppimista viety pedagogiikassa aika pitkälle, ja se edellyttää sitä, että niissä on vanhemmat tiiviisti mukana. Ja sen takia nämä perhepalaverit, mitä te nyt oikeastaan kaikki vähän vihjasitte siihen, niin tapahtuu vähintään 2 kertaa vuodessa. Mutta siinä käydään tosiaan hyvinkin selkeästi sitä, että miten se lapsen oppiminen oikeasti on edennyt. Et me ei haluta tyytyä vaan siihen, että lätkästään todistus kerran vuodessa vanhemmille käteen, vaan käydään ihan kunnolla läpi sitä, että missä on edennyt, missä vähän stopannut, missä mennyt taaksepäin ja niin edelleen. Se vaatii omat systeeminsä, niitä on kehitetty. Mutta sitten yksi asia, mitä niissä käydään tällä hetkellä entistä enemmän, on vahvuudet. Ja siihen mä voisin vähän vinkata, että kertokaa te, mitä te olette ymmärtänyt sillä, kun meillä opetetaan paljon vahvuuksia, niin miten se näkyy ja miten se näkyy vanhemmille? Jos mä heitän tämmöisen kysymyksen. Mä luulen, että he osaa tästä kyllä kertoa. Kuka haluaa? Sinä. No niin. No, että meillä on luokassa, meillä oli viime vuonna sellainen vahvuusseinä, jos jokainen sellainen, oliko ne 24 vahvuutta, ja jokaisella oli sellainen oma sellainen hahmo, jonka oli itse tehnyt.
Ja sitten ne laitettiin aina sinne, mitä harjoittelee sillä viikolla. Ja siis me yhdistetään joskus niin kuin vaikka vahvuuksia niin kuin johonkin juttuihin. Esimerkiksi, että voidaan, me ollaan joskus vaikka piirretty jostain niin kuin, vahvuudesta tai jotain, että se liittyy välin siihen. Niihin oppiaineisiin. Viime vuonna kanssa tässä esimerkkinä, niin me oltiin tehty kuviksessa oma kuva pädeillä. Ja sitten meidän opettaja oli keksinyt sellaisen, että oli joku kysely, josta me saatiin niin kuin koneen mukaan niin ne meidän 5 niin kuin top-vahvuutta. Me kirjattiin ne siihen mukaan, niin siitä tuli niin kuin hyvin sommiteltu työ kuviksen sekä vahvuuksien avulla, mitä me itse tehtiin. No tästä, että nämä vahvuudet on tosi paljon esillä meidän koulussa. Että esim. Viime vuonnakin nämä tuli silleen esiin ihan niin kuin muissakin aineissa silleen pienesti, että vaikka oli joku vähän isompi projekti tai ryhmätyö, niin ne kun oli tehty näitä testejä ja miettii, että kuka on missäkin hyvä, niin se opettaja jakoi ne ryhmät ihan sen mukaan, kun eri oppilaat oli eri oppilailla oli niin kuin eri vahvuuksia, niin se yritti jakaa ne niin kuin mahdollisimman paljon silleen, että jokaisessa ryhmässä oli erilaisia vahvuuksia mahdollisimman paljon, niin ne tuli siinä silleen, niin kuin ryhmätyössäkin esille, että pystyy hyödyntämään se ryhmä mahdollisimman paljon eri vahvuuksia. Hei, nyt mä luulen, että te haluatte kuulla näiden ydinvahvuuksia. Katsotaan, mitä ne muistaa. 3 ydinvahvuutta, mitä sulla on? No ainakin ystävällisyys ja sitten sinnikkyys ja oppimisen ilo. Mulla oli ryhmätyötaidot, sinnikkyys ja ystävällisyys. Mulla oli kauneiden ja erinomaisuuden arvostus, oppimisen ilo ja sinnikkyys. Mitäs Hanna sulla? Mulla oli ykkösenä sellainen vahvuus kuin rakkaus, toisena rohkeus ja sitten hetkinen. Nyt mä en muista mikä oli kolmantena, mutta siellä on semmoinen viiden kärki ollut, niin siellä on toi pahuksen sinnikkyys ollut kanssa. Se on tärkeä vahvuus myös, joo, kyllä. Kyllä. Hei, tämä kuulostaa jotenkin tosi hyvältä ja tuntuu, että teillä on todella paljon niin kuin panostettu tähän osallisuuteen ja myöskin niin kuin sitä kautta tähän niin kuin hyvinvointiin. Mutta mä kysyisin vielä nyt teiltä kaikilta sitä, että mitä te ehkä, jos vielä pitäisi jotain kehittää koulussa, niin mitä te kehittäisitte? Eikö se ole mitään kehitettävää, jos te miettisitte, että miten siitä kouluyhteisöstä tulisi vielä enemmän semmoinen, mitä te toivoisitte, että teillä olisi semmoinen hyvä, tai kaikilla koulun oppilailla olisi hyvä ja turvallinen olla siellä ja viihtyä sitten, niin, vai onko kaikki tehty? No, ei mun mielestä ole sellaista mitään, tai mä en ainakaan heti keksi mitään sellaista isoa asiaa, tai vähän isompaa asiaa, mitä voisi kehittää, mikä parantaisi yhteishenkeä ja tällaisia juttuja, mutta tokihan kaikille tulee sellaisia pikkusia asioita, että tämä voisi olla pihalla paremmin ja tällaista, mutta en mä keksi mitään itse muuta sellaista. Niin, ja sitten mä oon aika lailla samaa mieltä kuin Luka, että siinä voi olla joku pieni este, että jotain voi parantaa, mutta ne huomaa yleensä silloin, kun se este tulee sua vastaan. Et sä voi keksiä sitä estettä tässä nyt kylmiltäs. Joo. Kuunnelkaa nyt, miten viisaa. Keksit sä Sofia mitään? Mitä sä tekisit eri tavalla? Tai mitä pitäisi ainakin jotain lisää edessä? No, en mä ihan varma mun mielestä. En mä oikein keksi mitään. Niin, ei sun ole pakko keksiä. Reksi keksii sit tosi paljon. Tosi paljon. Koska me eletään semmoisessa jatkuvan parantamisen kulttuurissa, niin meillä on moni asia vielä hirveän kesken. Ja yksi sellainen asia, minkä uskallan varmaan tässä heittää, niin on se, että nyt kun me ollaan päästy tutustumaan tähän yläkoulumaailman ja siihen kulttuuriin,
Niin se on sellainen, että me ollaan nyt me kouluna, me pilottikouluna ja kehitetään nimenomaan sellaisia asioita, joilla me haluttaisiin ehkäistä, ennaltaehkäistä vahvasti lasten ja nuorten syrjäytymistä. Ja kyllä siellä on noussut nyt semmoinen, mitä onneksi te ette sano sitä, yläkoulurakenteet, aineenopettajan järjestelmä on sellainen, että siellä on hirveän heikossa se, että oppilaan tuntemus kulkisi siellä mukana. Ja kun se on ollut kaikesta meidän jutussa jotenkin se ihan keskeinen juttu. Ja me ollaan siihen kokeiltu muutamia, joista nämä ei tietysti tiedä, kun ne ei ole käynyt muualla kuin meillä. Et esimerkiksi Seiskalla, niin meillä kutosen luokanopettaja jatkaa Seiskan luokanvalvojaksi, jolloin me saadaan sitä oppilaan tuntemusta ja sitä näkemystä ja sitä vastuuta siitä, että joku pitää aidosti huolta. Niin me ollaan sitä viety eteenpäin. Sitten näillä on Seiskoilla on pysynyt omat luokat ja niin edelleen. Eli tämä on tällä hetkellä semmoinen iso kehittämiskohta mun mielestä meidän Suomen peruskoulujärjestelmässä. Että juuri siinä vaiheessa, kun lapsen murkkuikä on kaikkein hankalimmillaan, etuotsalohko toimii tietyllä tavalla, niin kuin me tiedetään aikuiset, niin siinä kohtaa juuri he haluaisivat tulla nähdyksi ja kuulluksi, kuka on se, kun lapsella saattaa viikon aikana olla 16 eri opettajaa. Ja tämä on semmoinen iso kehittämisen kohde, jonka kanssa me tehdään tällä hetkellä töitä ja haetaan uudenlaisia ratkaisuja. Ei ole helppoa, koska meidän järjestelmä ja systeemi on luotu tietynlaiseksi, joten sen myllyttäminen ja rikkominen niin haastaa meitä monessa. Mutta me ollaan matkalla siihen, että kyllä me tehdään tällaisia juttuja. Ja meillä on tietyt unelmat, että sit kun nämä lähtee ysiltä, niin me toivotaan, että heillä olisi tietynlaiset eväät. Ja sanotaan näin, että kyllä me tehdään hirveän paljon töitä myöskin aineopettajien kasvatusosaamisen kanssa. Ja me tehdään paljon töitä siinä, että me osattaisiin aikuiset vieläkin paremmin jotenkin näyttää teille sitä, että te olette tärkeitä ja me välitetään teistä. Että semmoisten kanssa me tehdään töitä. Hyvä. Nyt mä luulen, että me ruvetaan lopettelemaan ja jos jollain on kysymyksiä, niin varmaan voi esittää. Tällä hetkellä voisi sanoa, että keskimäärin 24 on oppilaita. On luokkia, joissa on 27kin. Ja tällä hetkellä itse asiassa Espoossa niin maksimiraja on 32 ja sinne me ollaan uutena asuinalueena, niin ikävä kyllä kasvamassa, mutta vaatii myös järjestelyjä. Hyvä. Nyt ei tainnut tulla muuta. Mä kiitän lämpimästi teitä Saunalahden koulun väkeä. Ja mekin kiitetään teitä. Kiitos oikein paljon. Tähän loppuun me pysytellään vielä pikkusen näissä teemoissa, mitä tässä ollaan nyt kuultu. Meillä olisi muutama, ihan kolme kahuut kysymystä vielä. Kokeillaan vielä päästäänkö takaisin niihin meidän. PIN-koodi tulee nyt tähän ihan kirjoitettuna. Se on 314438. Sekö ei enää hyväksy sitä? Ootas, katsotaan vielä täältä, kun operoija jotain tekee. Jos ei onnistu, niin sitten. Joo. Sitten me tehdään. Mäpä sanon, millaisia kysymyksiä meillä oli, niistä voi vähän miettiä, minkälaisia ajatuksia. Miten edistän omassa työssäni ja vapaa-ajallani nuorten kuulemista ja osallisuutta? Täällä oli tällaisia vastausvaihtoehtoja, että kohtaan nuoria ja kuulen heidän näkemyksiään. Tai toinen, tuon esille nuorten näkökulmia eri verkostoissa. Tai luon mahdollisuuksia nuorten ja aikuisten kohtaamiselle. Tai että yllytän nuoria vaikuttamaan aktiivisesti. Ei tehdä tästä nyt kalluppia, mutta voitte miettiä, minkä tyyppisiä asioita itse tekisitte tai teette etupäässä. Sitten meillä oli tällainen kysymys, että jos olisit koululainen, niin mikä olisi sinulle mieluisin tapa toimia kouluyhteisössä? Kyselyihin vastaaminen ja äänestäminen kouluvaaleissa. Toimisin tuki- tai kummioppilaana.
toimisin oppilaskunnan hallituksen jäsenenä tai olisin kiva kaveri. Että tässä olisi tämmöisiä vaihtoehtoja. Me oltaisiin vähän tsekattu, että minkä tyyppisiä osallistujat olisitte koulumaailmassa. Ja sitten oli vielä tällainen kysymys, että mitä mieltä olet kokemusasiantuntijatoiminnan hyödyntämisestä palveluiden kehittämisessä? Ja siellä on tällaisia vaihtoehtoja kuin, että kokemusasiantuntijatoiminta on hyvä ja toimiva tapa. Kokemusasiantuntijatoiminta vaatii vielä kehittämistä. Ammattilainen voi välittää asiakkaan kokemuksen. Vastaava tieto voidaan saada muilla tavoilla. Joo, harmi, että tuo kahot olisi ollut mielenkiintoinen nähdä, miten vastaukset jakaantuu, mutta tekniikka ei aina toimi. Sitten meillä oli teille vielä yksi viimeinen tämmöinen ajatuksia herättävä kysymys. Siinä saadaan myös toi yhden tämmöisen kolmasluokkalaisen vaalipuhe, jonka hän oli laatinut luokan edustajaksi pääsyä varten oppilaskunnan hallitukseen, niin sen voi siitä jokainen lukasta. Sitten tämä kysymys on meille, että miten varmistetaan, että jokaisella lapsella ja nuorella on mahdollisuus tulla kuulluksi, ilmaista oman mielipiteensä sekä vaikuttaa omiin ja yhteisiin asioihin. Eli jos tulee, te voitte vähän aikaa vaikka keskustella ja sitten jos tulee muutama, otetaan vaikka täältä ihan mielipide. Muutaman minuutin, jos keskustelee, että tuleeko jotakin ideoita tai ajatuksia. Te voitte jatkaa tätä mietintää. Tämä on nimittäin iso kysymys koko kontekstissa, että tätä kun ratkaisee, niin sitten on jo aika paljon tapahtunut. Mutta haluuko joku jonkun huomion joko tähän kysymykseen tai johonkin, mitä on herännyt tässä tämän seminaarin aikana? Nyt olisi mahdollisuus joku kommentti sanoa. Kaikki hiljeni. Kaikki alkaa varmaan olla jo aika väsyneitä iltapäivällä, niin kommentit vähissä, mutta tuleeko kellään mitään mieleen? Ole hyvä. Ei kuulu striimaukseen. Striimaukseen niin, Jos mä kiteytän näiden asiantuntijoiden mielipiteen, eli lasten tässä kun juteltiin, niin oli se, että kun on riittävän tuttu ja turvallinen se porukka, missä ollaan, olisi sitten missä tahansa, niin silloin on rohkeutta myös niin kuin kertoa niitä omia asioita ja tuoda niitä esille. Eli kyllä se sieltä turvallisesta ja luottamuksellisesta ilmapiiristä ja sen luomisesta ja siitä tietysti silloin kun lasten kanssa ollaan, niin meillä aikuisilla on valtava suuri vastuu sen edesauttamisesta. Kiitos. Kiitos. Näihin asiantunteviin sanoihin voi olla hyvä päättää ja tosiaan tämän päivän
puheenvuorot löytyy sitten myöhemminkin sieltä THL:n tapahtumakalenterista. Ja aika ison osan kanssa jatketaan sitten vielä seminaaripäiviä huomenna ja ylihuomenna. Kiitos kaikille tästä päivästä. Erityiskiitos kaikille esiintyjille.